No niin, huomenta vaan paikalle saapuneille. Mun nimi on Atte Eerola. Täällä on mukana Antto Pellinen selittämässä kanssa. Kyllä, hyvää huomenta munkin puolesta. Kyllä, tässä olisi päivän aiheena tänään reverse engineerin käytännössä, eli näin Vantaan murteella takaisin mallinnus. Ja lähdetään liikkeelle ihan perusjutuista, että mitä on reverse engineeringi, vähän miten me määritellään se, mitä kaikkea se voi tarkoittaa. Sitten syvennytään ihan siihen itse hommaan, katsotaan semi-tarkasti kolmea ihan niin kuin aiheellista softaa eri tasoilla, ihan tilanvarausmallista ja yksittäisten piirteiden käsittelystä ihan tuonne tuommoiseen täyteen takaisin mallinnukseen. Jes, lähdetään liikkeelle. Meillä on tässä ekana ihan pieni pätkä tästä, että mitä toi reverse engineering käytännössä on. Ja meidän näkemys asiastahan on se, että se on pitkälti CAD-mallin luomista fyysisestä kappaleesta, pistepilvestä tai MES-mallista. Mutta totta kai sekin on ihan oikein takaisin mallinnusta, että ollaan pöydän ääressä mikrometriä tönärin kanssa ja siitä otetaan malleja suoraan sketsiin. Siinäkään ei ole mitään väärää, mutta tämän päivän puheenaihehan on pitkälti 3D-skannatun datan kääntäminen CAD-dataksi. Totta kai siinäkin on muutama eri variaatiota. Just niin kuin aikaisemmin sanoin, meillä on tämmöistä tilanvarausmallia, tämmöisiä yksittäisten piirteiden kääntämistä CAD-malleiksi tai sitten ihan kokonaista mallikonversiota. Joo, tässä tosiaan lyhykäisyydessään 3 eri softaa, mitä me meinattiin tänään käsitellä, niin sanotusta kevyestä täydelliseen pakettiin. Artex Studio, tuommoinen Artexin skannereiden softa, missä sattuu vaan olemaan ihan hemmetin hyvät takaisinmallinnusominaisuudet ollakseen, että se ei ole takaisinmallinnusohjelmisto alun perin. Geomagic for SolidWorks, se on jo ihan oikea takaisinmallinnustyökalu, mutta se on lisäosa Solikkaan, eli ei elä erillisenä ohjelmana. Ja lopussa Geomagic Design X, joka on sitten tämä tavallaan täyden palvelun paketti, mistä onnistuu kaikki ihmeelliset taikatemput, mitä päästään myöhemmin katteleen. Artex Studio, pitkälti tämmöiset yksittäiset piirteet, yksittäiset CAD-primitiivit, paikotus tuonne koordinaatistoon, että monissa tapauksissa se riittää jo, että siellä on muutamat kiinnityspisteet mallinnettuna ja se kappale on järkevässä paikassa koordinaatiston suhteen, että ei ole sitten sillä, että kun tuo mallin solikkaan, niin se on siellä jossain bittiavaruudessa ylösalaisin ja vähän vinossa. Geomagic for SolidWorks, kaikki perusjutut takaisin mallinnukseen ja sitten HC-vaihtoehto Design X, erittäin laaja. Mutta joo, nyt päästetään Anton ääneen. Se kertoo teille vähän Artex Studiosta. Joo, eli tämä Artexin skannereiden ohjelma, eli katsotaan mitä Artex Studiolla pystytään tekemään. Eli Artexin 3D-skannerit käyttää tätä ohjelmaa myös siinä sitten, niin muista skannausohjelmista saattaa löytyä samanlaisia ominaisuuksia toki. Eli CAD-primitiivien teko, esimerkiksi Step tai suoraan SolidWorksiin. Tämä hyvin kevyeseen takaisinmallinnukseen, kun kuvasta näkyy, niin pystytään tekemään tuollaisia CAD-primitiivejä, eli ei ihan täysin kokonaista mallia kumminkaan. Sitten AutoSurface tekee STL-mallista CAD-pintamallin, eli tämä ei ole oikotie onneen, eli toihan pintamalli, eli ei suoraan sinänsä pystytä käyttämään. Tämä on yhdellä napilla saadaan tehtyä tämä pintamalli, mutta niin kuin sanoin, ei ole oikotie onneen, eli ei ole suoraan puhtaasti takaisin mallinnusta. Tekee pintamalli, eli tilavaraukseen esimerkiksi voisi olla ihan hyvä, tai sitten tällaisen hybridimodellingin. Kyllä. Kuten sanottu, ei oikotie onneen, mutta toi aukeaa SolidWorksiin aika paljon kivemmin kuin oikea meshimalli. Että jos se tarvitaan vaan about oikean muotoinen käikälle sinne niin kuin varaamaan tilaa, niin tämä riittää siihen jo oikein hyvin. Ja sitten 2D-sketsi-teko periaatteessa, eli läpileikkauksen teko. Nämä voidaan DXF:nä suoraan viedä ulos Artex Studiosta tai suoraan SolidWorksiin. Ja kätevä esimerkiksi tuossa vasemmalla puolella on toi, jos haluttaisiin vaikka tiivistä tuohon leikata tai tuolla laippa leikata, niin tuosta saadaan suoraan DXF, joka voidaan sitten vaikka SolidWorksissa vähän vielä katsoa, että kaikki on kunnossa, tai suoraan tuollaisena DXF:nä viedä sitten laserleikkurille esimerkiksi. Ja sitten vähän hybrid-modellingia, eli me pystytään luomaan kaikki edellä mainitut piirteet, mitä tuossa tai hommat, niin ne voidaan yhdistää yhdeksi samaksi jutuksi, ja siinä sitten viedä, tai sitten voidaan boolean operaatiolla leikata esimerkiksi messiä. Eli tässä on sitten enemmän tuosta booleanista, eli siellä pystytään CAD-primitiivejä tekemään ja yhdensuuntaisuudet määrittämään sitten tasojen mukaan noille sylintereille, esimerkiksi ne on varmasti suorassa tuolla pulttien reissä, että niillä pystytään leikkaamaan itse messiä, eli jos meillä on messi ihan ok,
jos haluttaisiin vaikka 3D-tulostaa, niin me voidaan noilla CAD-primitiiveillä muokata sitä messiä ja leikata nuo pulttireijät oikeasti sitten niin kuin oikein se mittaa, vaikka jos siinä haluttaisiin insertit vaihtaa tai kierteet tehdä, niin ne pystytään siitä niin kuin tekemään. Tai tässä tilanteessa tuolla ihan oikeassa pienessä kuvassa näkyy, niin siellä on vähän kierrettä vielä jäljellä, että sen olisi voinut tuon reijän täyttää, sitten kun on CAD-primitiivit tehty ja sitten leikata siihen reikä, niin sitten meillä on tasainen reikä siinä, eikä sellainen niin kuin skannauksessa aina ei oikein tuollaista täydellistä tasasta pintaa, niin noilla pystytään sitten tällä hybridimallinnuksella tekemään, eli jos meidän sitä messiä sinänsä tarvitsee muuttaa, niin pystytään näillä sitten sitä muokkaamaan sitä FTL. Kyllä, ja tähän ehkä just niin kuin nostana se, että tämä on usein se takaisinmallinnus, mikä riittää. Että jos esimerkiksi tämmöisen kappaleen ympärille suunniteltaisiin tai ympäristöä tai haluttaisiin kiinnittää johonkin, niin tässä meillä on jo kaikki tarpeelliset piirteet. Meillä on se kappaleen muoto, meillä on sen kiinnityspisteet, periaatteessa voitaisiin tehdä lisäkädiprimitiivit noista letkujen kiinnityskohdista, sitten me saataisiin nekin siihen malliin, jos me haluttaisiin lähteä suunnittelemaan sitä putkistoa, että me ei tämmöisen kappaleen kanssa tarvita semmoista kokonaista takaisinmallinnosta, ja se on ehkä hyvä muistaa näistä takaisinmallinnushommissa, että ei aiheuteta itsellemme liikaa työtä. Jos muutamat piirteet riittää, niin sitten otetaan ne muutamat piirteet. Ja sitten vielä löytyy tietenkin tämä mittatarkastelu, eli pystytään verrata sitä FTL tai skannattua dataa CAD-malliin eli steppiin esimerkiksi, ja myös sitten noita CAD-primitiivejä, joita on tehty, niin voidaan ne verrata siihen FTL, että miten se on, tai skannattua dataa, miten se on kohdistanut sen primitiivin siihen, että se on oikeasti paikallaan. Eli pystytään suoraan Arctic Studiosta vertaamaan noita malleja. Kyllä, ja näähän on hyödyllisiä myös niin kuin skannatun kappaleen mittatarkasteluun, eli just niin kuin kuvassa näkyy, meillä on tuommoinen sylinterimäinen geometriapiirre tuossa kappaleessa, niin jos on semmoinen kappale, missä on vastaavaa geometriaa ja halutaan mittaa sen kulmaa esimerkiksi, niin mehän voidaan just sitä varten verrata skannattua dataa ja CAD-primitiiviä ja saadaan siitä suoraan se kulmatieto, eikä tarvitse lähteä tekemään erillistä takaisinmallinnusta siitä, eikä tarvitse lähteä viemään sitä muihin softiin. Ja sitten tässä on nopea video, miten ne CAD-primitiivit syntyy siellä Arctic Studiosta. Eli siinä maalaillaan ne pinnat ja se ohjelma itse laskee ne ja siellä pystytään toki vähän muokkailemaan niitä pituuksia tällaisia ja kohdistelemaan niitä sitten, mutta tuossa niin käytännössä nopeasti katsottuna ne ohjelma tekee aika lailla automaattisesti kaikki noin. Toki sinne pystyy itse manuaalisesti myös noita primitiivejä tekemään, mutta tuossa oli tuo automaattinen suoraan sen skannatun datan pohjalta primitiivien teko. Ja sitten mihin tämä on hyvä sitten tämä Arctic Studio. Ohjelma on jo käytössä, jos on 3D-skannerit käytössä, niin teillä on se ohjelma siellä käytössä, eli ei kun tekemään. Ja jos ei tarvitse kokonaista takaisinmallinnusta, eli just jos nämä CAD-primitiivit riittää, eli meillä ei kokonaan, esimerkiksi tuossa oli autovesipumppu esimerkkinä, jos me ei sitä kokonaan tarvita takaisinmallintaa, niin sitten tämä jo riittää aika hyvin tässä kohtaa. Ja sitten justiinsa tuo laserleikkurilla noiden laippojen tiivisteiden teko, niin siihen ei nyt tarvitse, kun se läpileikkaus DX:stä, niin meillä on jo siitä laipasta sitten niin kuin tarvittavan tiivisteen ulkomitat käytännössä. Ja sitten mittatarkastelusteppi FTL, CAD-primitiivi ja FTL välillä, tai FTL tässä nyt on toi skannattu data, eli se skannattuhan data, kun siirretään ulos tuolta, niin se tulee FTL tai OBI:na, mutta käytännössä niin kuin FTL, niin, ja siinä voidaan viedä Arctic Studioon, voidaan viedä FTL-file-formaattia siitä sitten toki tehdä. Sitten mennään tähän keskitasoon, eli Geomagic for SolidWorksiin, eli tämä on plugari SolidWorksiin. Ja mikä tämä on, eli tämä on niin kuin lisäosa SolidWorksia ja kotoa FTL:n käsittelystä paljon mukavampaa ja helpompaa ja nopeampaa. Sinne tulee tuollainen oma plugarin tyylisesti tuollainen oma valikko tonne, mistä löytyy noita sitten kaikkia noita eri uusia työkaluja, mitä SolidWorksissa ei ennestään ole. Ja MES-malli ja rajoitukset. Tuo MES-mallin mukavan näköisenä SolidWorksiin ja käsittelyyn paljon ominaisuuksia, mitä ei perus SolidWorksista löydy. Miinuksena tässä on MESin koko, eli tämä käyttää edelleen SolidWorksin mallinnusydintä, joka ei ole kehitetty suoraan tuohon MES-mallin käsittelyyn. Eli nykyään SolidWorksissa taitaa olla 500 000 polygonia, toi niin kuin aukaisurajoitus, riippuen toki tietokoneen tehoista myös, että voi aukata isompi, voi aukata pienempi, että se riippuu monesta tekijästä, että tässä on vähän se on vähän epäselvä, että miten ison saat tuotua tänne, mutta ei mitään risteilyalusta eikä todennäköisesti pysty aukaisemaan, eli pienemmät tällaiset niin kuin rattaat ja tällaiset voisi olla niin kuin tälle ohjelmalle hyvä sitten. Ja toihan Graphic Bodyssahan tuossa ei ole rajoituksia FTL:n puolesta, mutta jos olette FTL:n
tai jonkun tällaisen messin tuonut graphicboardin SolidWorksiin, niin se on aika hurjan näköinen, eli se on vähän hankala puhtaasti siitä, niin kuin pelkällä SolidWorks lähtee mallintaan, niin tämä plugari käyttää sitä hyödykseen, kun siinä ei ole niin kuin periaatteessa rajoituksia, muuta kuin tietokoneen tehot toki, niin se muuntaa sen ulkonäön tuollaiseksi niin kuin paljon siistimmäksi, tällaiseksi niin kuin oikeasti, mistä saakin jotain selvää, eli ei pelkkiä viivoja ja tällaisia kauheita hässäköitä. Kyllä, ja tuohon ehkä nostan nimenomaan, kun puhuttiin tuosta koosta äsken, niin senhän on nimenomaan tiedostokoko eikä kappaleen fyysinen koko. Eli meillä voi olla jostain pienestä kappaleesta, jostain suurin piirtein avaimesta ihan hemmetin iso malli tiedostokooltaan, jossa on todella tarkkaa geometriaa sille, että siinä näkyy kaikki sormenjäljet ja yksittäiset hiukset. Tai sitten meillä voi olla samankokoinen tiedosto kokonaisesta rakennuksesta, jossa se datatiheys vaan on aika paljon pienempi. Et se rajoitus on nimenomaan tiedostokoossa, ei niinkään kappaleen fyysisessä koossa. Joo, juuri näin. Jep. Ja sitten valmis CAD-malli sitten, eli kun malli on valmis, se on suoraan SolidWorksin rakennepuu mukana SolidWorks-malli, eli ei pelkkä steppi tai mikään tällainen. Mallinnus tapahtuu suoraan tuolla SolidWorksin sisällä, eli tutuilla perusmallinnustyökalulla, eli pursotus, leikkaus, kaikki nämä on ihan samoja, eli niitä ei ole niin omia siellä, eli ne on SolidWorksin omat napit siellä sitten. Eli käyttöympäristö on tuttu, jos SolidWorks on käytössä. Sitten DesignX-ohjelma on niin kevennetty versio, joka seuraavaksi käydään läpi, niin tämä on niin kevennetty versio siitä käytännössä. Eli siellä on samoja näitä ominaisuuksia ja tällaisia, mutta ihan kaikkea tässä ei ole. Eli tämä ei ole niin ihan verrattavissa. Tämä on niin kevennetty versio käytännössä siitä. Ja toki SolidWorksin oma mallinnusydin sitten rajoittaa vähän niin sitä itse mallia, mutta muuten niin aika saman tyylinen ohjelma sinänsä. Ja itse asiassa löytyy tämä mittatarkastelu, eli kun me ollaan takaisin mallinnettu sen mallin päälle sitä, niin me pystytään verrata sitä skannattua dataa siihen meidän mallintamaan dataan, niin pystytään sitten katsomaan, että kuinka lähellä ollaan saatu se mallinnettua sitten siihen niin alkuperäiseen, eli sieltä tulee sitten tällainen niin mittatarkasteluominaisuus, tulee myös siellä plugarin mukana sitten tällainen kevyt mittatarkastelu tuohon takaisin mallinnukseen. Ja mihin tämä sitten on hyvä? Jos kannatut mallit sopivat SolidWorksin rajoitteiden sisälle, eli siellä on niitä rajoituksia ja ei voida kauhean isoja malleja välttämättä aukaista, ei koonsa puolesta, mutta sen niin kuin messin tiheyden ja tämän tarkkuuden puolesta, niin sitten, eli justiinsa tällaiset jotkut yksinkertaisemmat osat, simppelimmät osat, niin voisi olla sellaisia hyviä tälle. Eli kevyeseen takaisinmallinnukseen, eli kumminkin saadaan enemmän kuin pelkkä primitiivit, eli saadaan oikeasti se malli siitä, mutta sitten niin. Nopea tapa saada suoraan SolidWorksin yhteensopivaa dataa, eli saadaan ihan SolidWorksin oikeasti SolidWorksin osa siitä. Ja ohjelmaopetteluun ei kulu kauheasti aikaa, koska meillä on SolidWorks siinä pohjalla. Eli jos SolidWorks on tuttu, niin on tuttu ympäristö siellä. Eli kaikki pursotukset tällaiset on sitten ne SolidWorksin omat tutut hommat. Ja sitten paljon lisäominaisuuksia tuo ASTL:n käsittelyyn koordinaatista uudelleen. Se paikoitus, joka SolidWorksissa tunnetusti on aika lailla mahdotonta. Eli se pääkoordinaatisto saadaan paikotettu uudestaan, eli se osa siirrettyä siihen koordinaatistoon, eikä tarvitse tehdä niitä toisia koordinaatistoja tällaisia. Eli pääkoordinaatiston siirto, region pintojen tunnistus, eli se tunnistaa siitä mallista niitä pintoja. Ja sitten mittatarkastelu tietenkin sitten kanssa sieltä yhtenä esimerkkinä. Jep. Nyt päästään sitten tähän niin sanottuun täyteen settiin, eli Geomagic Design X. Tämä on sitten tämä takaisinmallinnusratkaisujen be all end all paras mahdollinen vaihtoehto, mistä ylämäki ei enää nouse. Mutta joo, aloitellaan ihan valitettavasti pienellä luennolla siitä, että miksi tämä on niin hyvä. Ja se alkaa ihan puhtaasti siitä, että me käytetään kahta mallinnusydintä päällekkäin. Meillä on CAD-hommissa tuttu Parasolid-mallinnusydin ja Geomagicin oma hieman patenttia alla oleva Messin mallinnusydin. Ja toi Parasolid-mallinnusydin on yksi näistä kolmesta alkuperäisestä BREP-mallinnusytimestä. Eli siellä on historiallisesti ollut Romulusta ja ACIS, jotka kaikki liittyy toisiinsa ja jakaa samaa historiaa. Ja sitten POSET-modeli, eli käytännössä näitä kahta hyvin erilaista geometriatyyppiä, mitä nämä mallinnusytimet ei ristiin osaa käyttää hyvin, pystytään yhden ohjelman yhdessä näkymässä käsittelemään hemmetin sulavasti, koska meillä on ne kaksi mallinnusydintä päällekkäin. Ja ehkä nopeana avauksena tuohon toi BREP, Boundary Representation Modeling, eli käytännössä kaikki pinnat määritellään matemaattisesti niiden reunaviivojen mukaan,
vs. sitten facet modeling, fasettimallinnus, fasettiesitys. Se on tämmöinen monikulmio-mallinnustekniikka, hyvin yleinen muilla aloilla, mutta ei niinkään tämmöisessä mekaniikkasuunnittelussa. Käytännössä isot pinnat koostuu pienemmistä monikulmioista, käytännössä aina kolmioista, joidenkin hämyjen softien tapauksessa neliöistä. Mutta joo, eli pääpointti se, että meillä on nämä molemmat käytössä, eli ohjelma ei kykkää sen alla, että jompikumpi kategoria on liian iso tai liian tiheät dataa. Mutta joo, lähdetään katsoa ihan itse ohjelmaa. Ja tässä on ihan ekana pätkänä tämmöinen hieman lyhykäisempi demo, eli tuosta valitaan kappaleen pinnasta muutamia muotoja. Noi tuommoiset väritetyt alueet on ohjelman itse määrittelemiä, ne ei niin kuin ole käyttäjän määrittelemiä, ja niiden perusteella ohjelma osaa generoida parametrista CAD-geometriaa. Tässä tapauksessa tuommoinen revolve-piirre. Seuraava hieman samanlainen operaatio, mutta tehdään se vähän monimutkaisemmalle muodolle. Ei ole enää kyseessä tuommoinen yksinkertainen revolve, vaan nyt on tämmöinen hieman häijympi monimuotoinen pursutuspiirre. Ja tässä tosiaan tehdään sama temppu, määritellään muoto, annetaan ohjelma sitten päätellä sen perusteella, että mitä sille tehdään. Noin. Siinä tarkastetaan, että ohjelma on ymmärtänyt muodon ja tehtävänä on oikein, ja kyllähän se on, hyväksytään se. Sieltä tuli CAD-geometriat, ja nyt prosessi toistettaisiin vaan muutamalle muulle geometriapiirteelle, ja malli olisi hyvin pitkälti siinä. Tuossahan nojattiin tosi paljon tuohon automatiikkaan, ja se on hyvä, että sitä on olemassa, ja siltä se käyttö oikeasti näyttää, mutta tietenkin jokaisessa vaiheessa on mahdollista sekaantua siihen hommaan tarkemmin. Voidaan mennä katsomaan sketsejä, voidaan mitata eroa tuohon mesh-geometriaan, voidaan säätää, voidaan määritellä itse, mutta pointtihan tässä on se, että sitä tehdään itse, hommaa olisi mahdollisimman vähän, että noin takaisinmallinnukset olisi mahdollisimman nopeita. Joo, sitten kun me kumminkin halutaan tarkastella sitä, koska sehän on nimenomaan se, että se on takaisinmallinnuksen tarkkuus on kiinni käyttäjästä, ei mallista, niin meillä on hieman uniikki työkalu, tämä kaksulotteinen mittaus, eli voidaan mitata tuon mesh-datan, poikkileikkauksen ja sitten CAD-datan sketchin välillä. Tuossa näkyy tämmöinen punainen haitarimainen kuvio, mikä näyttää sitä eroa niiden kahden välillä. Se on tuossa hieman laajennettuna, eli tuossa käytetään tosi usein semmoista faktorointia, eli laajennetaan sitä eroa visuaalisesti, että me pystytään mahdollisimman hyvin tarkkailemaan, että missä sitä eroa on. Jos on vaikka silleen, että jossain isossa pinnassa on ihan 1 tai 2 asteen ero, niin sitä voi olla pikkasen hankala huomata, ellei toi ohjelma niin kuin oikein korostaisi sitä erotusta. Mutta se tekee sitten taas tuon mallin säätämistä tosi helppoa, kun siellä on tommoset työkalut. Ja sitten tietenkin tuossa oikealla näkyy toi hieman klassisempi lämpökartta, eli etäisyys meshin ja CAD-geometrian välillä kokonaiselle kolmiulotteiselle kappaleelle. Ja sitten vielä parhaat tietenkin viimeisenä, sitten kun se CAD-malli rupeaa olemaan valmis tuolla DesignXn puolella, niin näin onnistuu siirto SolidWorksiin. Tässä tosiaan viimeinen manuaalinen vaihe. Valitaan tuolta solikasta, että mitä piirustuspohjaa, mitä mallitempleittiä käytetään. Tässä vaiheessa nostetaan kädet pystyyn ja annetaan ohjelman tehdä töitä. Noin, ja nyt meillä on siis täysin SolidWorksiin siirrettyä täysin SolidWorksin natiivia formaattia noudattavaa CAD-geometriaa. Siellä näkyy piirrepuussa, että kaikki yksittäiset piirteet on ihan oikeat solikkapiirteitä. Siinä on tämä Feature Treen ominainen piirrehistoria, eli toi ei niin kuin toiminnallisesti eroa mitenkään sitä, että joku olisi oikeasti mallintanut ton nollasta itse. Kyllä, ja nopeasti tähän vielä tuohon edelliseen hyvä mainita, eli jos ei vaikka SolidWorks ole tai muuta mallinnusohjelmaa, niin sitten me saadaan suoraan DesignX:stä steppinä toi ulos, eli sieltä tulee sitten steppitiedosto, joka voi sitten jakaa eteenpäin, jos ei ole muuta mallinnusohjelmaa, eli DesignX voi olla myös pelkästään se ainoa mallinnusohjelma käytössä, niin silloin me saadaan sieltä steppi ulos, tai toki sitten DesignX:n oma formaatti, mutta siinä sitten täytyy olla DesignX toisellakin henkilöllä, jos laitetaan eteenpäin, mutta muuten sieltä tulee ihan perus steppitiedostoa sitten ulos.
Kyllä, ihan hyvä nosto sieltä. Tosiaan DesignXhän tukee kaikkia näitä niin kuin normaaleja neutraaleja CAD-formaatteja, Parasolidit, IGESit, Stepit, ja tukee monien CAD-softien noita ei niin neutraaleja formaatteja, niin kuin tuossa nähtiin, niin tuossa Siirossahan me valittiin SolidWorks, mutta siellä oli kaiken näköistä muuta vaihtoehtoa myös CAD-softien suhteen, millä sama homma toimisi. Mutta joo, eli lyhykäisyydessään saadaan täysparametrinen CAD-malli soikkaan tai muuhun CAD-softaan, ihan niin kuin se olisi mallinnettu alun perin käsin. Tukee kaikkia CAD-piirteitä, on huomannut jossain nimeämättömissä muissa näistä reverse engineering softissa, mitä ollaan kokeiltu. Ne saattaa tukea jotain, mutta siellä sitten kun tulee heliksejä ja sweepejä ja kaikenlaisia muita kummallisuuksia, niin sitten voi vaikka hommat tyssätä siihen, kun ei olekaan semmoiselle tukea. Ja kun puhutaan just niitä ominaisuuksista, niin toi tommonen generatiivinen valitse tuosta noita pintoja ja ohjelma itse tekee siihen jotain, niin tuommoista niin kuin generatiivista, missä se ihminen on vaan avustamassa sitä mallinnosta, tuommoista ei oikein ole vastaavaa. Sitten kun meillä on noin 2000 mallinnusydintä päällekkäin, niin meillähän ei ole mitään rajoitteita koon suhteen, eli voidaan tehdä hemmetin isoja malleja, jotka on tosi tarkkoja, koska siinä ei enää rajoitteena ole softa, siinä on puhtaasti rajoitteena se, että kuinka paljon välimuistia sulla on koneessa. Ja ehkä ei se juttu, tämä on nopein ratkaisu. Ollaan kokeiltu, ollaan katsottu, ei olla löydetty nopeampaa ratkaisua tähän takaisin mallinnushommaan. Teoriassa nopeampi ratkaisu on se, että maksaa, että joku muu tekee sen, mutta sitten ne käyttää DesignXää. Kyllä. Tuossa esimerkiksi tuo vesipumppu, mikä pyöri tuolla, niin siinä meni noin 15 minuuttia skannatun datan, kun ajo ohjelmaan, niin tämä vesipumppu, niin 15 minuuttia, niin meillä oli siitä SolidWorksilla CAD-malli SolidWorksissa, eli siinä on vähän aikaa, niin tällainen osa noin 15 minuuttia, kun ohjelmaa osaa käyttää jotenkin, niin 15 minuuttia. Kyllä, mutta joo, siinä on mun osalta kaikki.